siellä meillä nyt sitten erä numero 1 odottelee jo se, joka Suomessa nyt ollaan totuttu siihen, että tämä pysäyttää aina kun pika-aitoja naiset juoksevat. Vilma Jungar ensimmäisenä esittelyssä 14.12. Tällä kaudella oli vielä kärkiradalle 3.13.87. Ja sitten Michelle Jennike siinä australialainen 5-kertainen maailmanmestaruuskilpailujen semifinalisti. 12.65 huikea ennätys. Lotta Harala tässä näin, siinä oli Sonja välissä. Vain 100% päähän Harala jäi siitä suorasta MM-rajasta Joensuussa. Essi Vehmaa ja vielä Puerto Rico kova 12.89 tällä kaudella juossut Paola Vazquez. Joo, aika mielenkiintoinen tiukka erä tulossa, niin kuin nämä molemmat alkuerät, että tosi tasainen kolmikko siinä, Jennike, Harala, Vazquez. Saa nähdä, minkälaiset paukut lyvän tähän alkuerään heti, että mennäänkö ihan urku auki vai onko vielä jotakin pientä säästelyä. Toki nyt on niin hyvät olosuhteet, että vois kyllä tykittää sen pari juoksua kovaa tänään. Varmasti Harala kotiyleisön edessä haluaa laittaa nyt sitten sellaisen ajan, että ei tarvitse jossitella enää. Todellakin upeat juoksut häneltä nähtiin Joensuussa. Uran kolmanneksi paras veto. Näin päästään sieltä sitten matkaan ensimmäisellä. Hyvin tulee Jennike, hyvin tulee Harala. Tässä vaiheessa Harala on juoksussa edellä ja ottaa tällä hetkellä komentoa tähän juoksuun. Harala tulee toiseksi viimeisellä aidalle ensimmäisenä Jennike lähellä. Ja katsotaan mikä on se aika. 12.81 alkuerävaiheessa. Ja katsotaan vieläkö se siitä hieman täsmentyy, mutta ei jää tekemistä Haralalta. 12.80 tähän ensimmäiseen vetoon. Kotiyleisön edestä Jennike 12.90, niin ikään komeasti alle 13. Jennike menee vain 100 päähän kauden parhaastaan ja täällä sitten Vazquez hänellä huonoa tuuria tuossa matkan varrella. Vehmaa 13.37 eli sivua tuota kauden parastaan. 3 suoraan siis jatkuu aikoinkoristella 2 ja tässä päästiin katsomaan kiinni. Joo, ihan tosi ehjä juoksu Lotalta, että uskon, että tässä on vielä jäi parannettavaa sitten siihen finaalivetoon. Toki kyllä tultiin ihan loppuun asti täysillä, että 12.80 todella hyvä aika, että palattiin taas sinne hyville tasoille, kun oli se yksi heikompi juoksu siellä Luzernissa 13 sekuntin välissä, niin kyllä Lotta hyvässä iskussa on taas, että tästä varmasti on mahdollisuus nipistää muutamia sadasosia ainakin sitten finaalissa. Kyllä joo, tuli vähän liian äkkiä se edellinen kisa sen huippu Joensuun reissun jälkeen ja näin ollen nyt näyttää, että Harala on ihan täydessä lyönnissä jälleen Tampereella ratinassa ja valmiina sitten tuosta vielä ottamaan niitä sadasosia pois sitten finaalissa. 12.73 suora raja Tokion maailmanmestaruuskilpailuihin ja näin on tämä ilta yhtä suoritusta vaille valmis. Naiset 100 metriä aitojuoksu. Ja finaalissa totta kai 2 kotiseuran juoksia. Enni Virjonen, komea ennätys jo tuossa aiemmin tämän 13.50. Upeasti otti siitä yli 20 ennätyksestä. Tulevaisuuden superrottelijaksi povattu. Katsotaan mitä tulevat vuodet kehittävät hän. Essi Vehmaa. Urheiluperheestä tulee hän ja Lotta Harala täällä 12.74. 12.73. Varmasti haku on päällä siihen. Tänään aiemmin 12.80. Maike Ginialim, hollantilainen 12.83 kauden paras. Alkueris 12.93. Hitomi Nakajima oli hyvä aiemmin tänään. Ehdottomasti ja valmis 12.8 vapaa-alituksen. Michelle Jennike, näistä tansseista on jo tutuksi tullut urheilijavuosien saatossa. Kova on australialainen 12.65 ennätys hänellä. Reetta Hurske alkuerästä varmasti jäi vähän hampaan koloon, mikä on Tampereen Pyrynen juoksijan iskukyky finaalissa. Grete Verlin, mukana myös virolainen 13.11 tällä kaudella loppukilpailussa. Joo, mielenkiintoinen kisa kyllä tuossa alkuerien perusteella, niin sanoisinko, että Lotta Harala ja Hitomi Nakajima voisi olla ne 2 kovinta ennakkosuosikkia tähän finaaliin. Toki siellä on sitten kovia haastajia. Ginialim, Jennike ja Reetta Hurske oli vähän vaisu alkuerässä, mutta toivottavasti nyt se olisi sopivasti sitten avannut vähän kroppaa tähän finaaliin. Virjonen, Vehmaa, Harala, Ginialim, Nakajima, Jennike,
Hurske Verli. Näin lähdetään matkaan siitä ensimmäisellä aidalle tulee hyvin japanilainen siitä keskeltä. Jinja Lim hyvin, myös Harala tulee erinomaisesti. Harala ja Nakajima tulevat tällä hetkellä parhaiten. Nakajima hieman edellä, mutta Haralakin katsoo sinne varmasti kelloon. 12.73 tulee japanilaisen voittoajaksi tässä 12.71 ja nyt Haralan aikaa jännitetään. Se on 12.77. Nakajima laittaa tässä oman ennätyksensä komeasti uusiksi. Hurja veto 12.71, vanha ennätys 12.80. Jinja Lim 12.86, Jenike 12.94, Hurske 13.03 ja Verlin 13.27. Vehmaa 13.30 ja Mika Virjonen jälleen ennätys 13.46. Hurjaa ennätystehtäilyä myös hänelläkin. Harala jälleen 13.7 alkunen. Ei sitä 13.73 suoraan Tokion rajaa tule, mutta on Harallakin hyvässä kunnossa. Tai 12.73 ja 12.77 Haralalle tänne. Hyvin lähti heti Lotta tuolta telineistä ja oli hyvin tuossa juoksun päällä koko ja ehjä juoksu taas ja kelpo aika, että vaikka ei nyt sitä MM-rajaa mennytkään, niin ei hänen tarvitse tämmöisellä esityksellä olla huolissaan sitä MM-kisan paikasta. Nakajimalta oli kyllä hieno veto ja hienosti imitoi juoksu tuohon loppuun ja sai jopa vähän sitten vielä lisää eroa tehtyä Lottaan tuossa ihan viimeisillä metreillä. Pikkasen Reetta Hurskella vähän parempaa tekemistä mitä tuossa alkuerässä, mutta ei vieläkään varmasti tyydyttävää hänen kannaltaan. Todella väkevä oli Nakajiman loppu tuohon vielä ja hän pystyy sillä sitten tekemään sen ratkaisevan irron tuossa lopussa ja komea 12.71 ennätys hänelle tästä juoksusta. Äänestysaikaa on vielä jäljellä 4 tai vajaa 5 minuuttia tämän suorituksen jälkeen. Päivän urheilijaa siis haetaan. Olemme nähneet Tampere GP:ssä komeita suorituksia läpi illan alkaen ihan sieltä alusta saakka. Mutta olemme sitten viisaampia, että kuka on hyvä yleensä teidän toimesta äänestetty tänään sitten päivän urheilijaksi Tampere GP:ssä. Hitomi Nakajima 12.71 omalla komealla ennätyksellä 900 saa paransi ennätystään. Päivän ykkönen 100 metrin aidoissa Lotta Harala 12.77. Näitä 7 alkuisia nyt tulee Haralalle kisasta toiseen. Jinja Lim, joka on kova juoksija, välieräjuoksija arvokisa tasolla 12.86 kolmas. Ja Jenike tänään